Tällä videolla pääsette näkemään Expossa seikkailua sekä huippukansainvälistä urheilua esteharrastuksessa sekä kansainvälisessä kouluratsastuksessa. Pääsette myös selvittämään, mitä outoa äiti on ostanut ja mihin korauppuun mä päädyin. Siis näitä on aivan liikaa ja mä olin ihan hulluna lemmiuksiin, joten tää valinta oli vaikea. Tervetuloa mun kanssa lauantain hispäivään ja katsomaan kisoja ja eri Expon osastoja. Me tultiin tänne jo tunti sitten ja me käytiin katsoa ihan vähän kisoja. Nekin loppu heti, koska meidän juna oli vähän myöhässä, mutta sitten me tultiin nyt tänne syömään vaan ja kohta lähdetään takaisin Expoon katsomaan niitä kansainvälisiä estekisoja, niin tuu mukaan tähän päivään. Nyt mä lähden taas kiertämään Expoa, niin tulkaa mukaan ja mennään myös bongaa lemmiuksiin, koska te tiedätte, että mä rakastan lemmiuksia. Nyt mennään siis käymään ST-Hippolytin pisteellä. Tultiin tänne ST-Hippolytin pisteelle ja täältä meiltä löytyy laaja valikoima eri vitamiineja ja kivennäisiä ja sitten takaa, missä meillä on muutamia eri rehuvalikoimia, eli täällä on Structure Etä ja Krux5 ja sitten on Naturmysli Soa ja sitten täällä on myös tuolla taalempana lisää vitamiineja ja hivenainekuu. Nyt me vähän kävellään Expon läpi ja mennään katsomaan kisoja. Käytiin just äsken ST-Hippolytin pisteellä katsomassa vähän, mitä rehuja ja tuotteita heiltä löytyy. Nyt me vähän katsottiin, oisko tosta yhdestä lemmiuksin paijasta koko ei, mutta siitä ei ollut, joten nyt mennään oikeasti sinne International Areenalle mun kanssa. Meillä on hirveä kiertäminen, siis tossa on International Arena, niin meidän pitää kiertää. Tästähän voi niinku päästä ton hevosten yli tuo takaa, sieltä pystyy, vaikka me ei meinattu. Sieltä pystyy. Onks tässä nyt menossa toi uusinta? Eiku mikä? Kun sehän alkoi 11.11. Onks tää niin monta hevosta, että ei oo vielä niinku ehtinyt? Sanoks siellä kunniakierroksen? No mut kun sen jälkeen ei oo 2 tuntia mitään. Eiku istumaan nyt? Istumaan. Eiku nyt se jatkuu, äiti. Nyt nopee. No niin, nyt mennään. Apua.
Siksi sä sieltä aina näin kuvausteline. Mulla on kuvausteline, koska se gimbal ei oo. Mitäs minä hoitotuotteita? Meillä on ollut tota muuten. Se oli niinku paljon kalliimpaa. Mä katon, mitä väreitä täällä on. Tää on... Ei se haittaa, on aprikot, sitten on... Tässäkin on tämmönen... Tää on tämmönen normi. Tääkin on normi, tää on glacier. Toi mulla on ja tota mulla ei oo. Toikin mulla on. Tota ei oo. Täällä on harmaata. Joo, ei ne oo lemiuksia enää. Ois musta muka niin? Musta on kyllä aika tylsä. Mustahan on aika tylsä. Mustahan on aika tylsä. Mulla on jo musta korvahuppu. Se ei oo muuta väriä. No onhan tässä muita värejä. Onhan toi just toi ale toi homma. Oota, mullahan on armia. Mullahan on se... Mulla on itse asiassa kaksi sellaista vaaleita. Joo, mulla on kaksi vaaleita paitaa. Ja sittenhän mulla on se tryffle ja sit mulla on vaaleita. Mulla on vaaleita värejä. Niin, näähän peseytyy tosi hyvin. Niin eihän haittaisi, jos olisi... mikä tää väri tää on? Stone 40. Stone. No nää on vähän enemmän kuin nää on paksu. Nää on Stone. Niin, tällainen paksu. Ja tässä on tätä. Mut siis tää on tämmönen normi, niinku ettei oo tätä paksuita korveja. Ei, tässä on myös se normiversio, missä on paksuja korvia. Ja tässä ei oo, tää on normi, se on ohkanen. Niin, tää on ohkanen. Niin, kannattaako tällainen paksu ostaa? Tällainen niin, tosta äskeiseltä niin lähti mukaan yksi harja ja toi korvahuppu. Ja löydettiin myös Ebuid-Rice, UK-laisten niinku, varmaan suosikkitakki, mitä ratsastajat käyttää. Niin kiva nähdä niitä täällä ja niitä myy siis Gramina Store, joka on virolainen, niin joo. Mä löysin täältä myös Equidexit ja näistähän oli kova skandaali silloin UK:ssa, jos tiedätte. Näitäkin löytyi täältä Kavauhin-pisteeltä. Mennään kohta katsomaan. Joo. Äiti löysi tällaisia karvasia korvia meidän koirille. Oho, no nyt se yksi tippu. Joo. Nyt taas mennään kattoo kouluratsastuksen freestylia mun mielestä. Niin joo. Katsotaan minkälaista siellä on. Eli täällä taas kävellään. Täällä on, Täällä taas kävellään kohti. Tää tähisee. Tuolla taas hepat lehkaa. Kouluhepat lehkaa nyt. Ja tässä kun on tää hevosten kisaa käytävä, tästä pitää mennä yli. Jännät tällaiset vinkkimiset, kun näet sen. Ne on valoja. Eikö noilla... No ne on varmaan, en mä tiedä.
niinku Antareksen, Lamisel, Sumshield, Fraxon ja joku muu Uvexin niin kypäriä, koska mulla on kypäräongelma, mulla on huono kypärä ja ongelmia. Niin testattiin eri kypäriä ja sitten vielä testattiin Free Jumpin Warhorney ja 2 ostetta tuli lisää, eli teepaita ja Lemiuxin leggingsit. Ja nyt me ollaan vielä menossa meidän yhteistyökumppanin Astrid Hippolytin pisteelle ennen kuin me lähdetään täältä pois, mutta on ollut tosi kivaa täällä. Nyt on taputeltu hissi meidän osalta tältä vuodelta ja ensi vuonna nähdään. Ja no me oltiin nyt täältä. Katsotaan mennäänkö hevoset messuille. Se on vielä kysymys.